No sieltä tulee makeennäköinen kiesi. Ja vielä meidän Anne kuskina. Moi Anne, mikäs tää on? Tää on BMW i8. Neliveto, erittäin hyvä talviautonakin, vaikka monet epäilee haavaran riittävyyttä. Upea auto, siis urheilullinen, sporttinen, ihan huikee. Tällä 2015 vuosimalliin 66 000 ajettu. No ei oo paha kuulunen ollenkaan. Hyvän näköinen metalliväri ja taitaa olla vaaleet nahatkin, jos sen ihan väärin näet. Kyllä. Erittäin hyvät penkit istua vaikka pidempäänkin matkaa. No niin, ei mitään. Hyppä kyytiin, lähdetään ajelulle. Yes. Niinhän siinä kävi, että Jonne nappasi sen auton multa. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com